Paris Boil. Murmelit. Tässä pikkusen pohja alla ja otettiin pari lasia kiljua, niin tuli vähän niinku sellainen kännimäinen olo, rupesi horjuttamaan hirveästi. Mutta tänään on lauantai. Tänään saa ryypätä. Tänään muuten ajattu parta perkele helvetti. Tänään saa ottaa. Tänään saa ottaa, juu. Saaks huomenna? Saa. No entäs maananta? Huono pitää. Niin on, juu. Ei, mä lähden nyt kattoo tätä. Jone kokkailee täällä näin. Niitä pitää pilkkoa saksilit herkkusia, niin. Hyi helvetti. Nää on hyviä. Kurtutatte. Nää on hyviä herkkusieniä. Ai sun lihapullia siellä. Onpa se tukeva annos. No en mä nyt oikein tiedä. Ei mitään, mä rupeen tätä, mä näen tätä kameraa vaikka tähän näin. Kattelemaan meidän touhuja. Sitä näin, minä pilkon tämän kun et sä uskalla koskaan. Anna sitten mulle tuota noin nää, jos hyvä, helvettiin. Mä laitan tuohon yhteen nurkkaukseen nää herkkusienet. Nyt pitää tää suolata. Nyt se toi valo päälle. Kaikki lihapullot sieltä on. Älä nyt, no niin, no niin. No saa, mennä no siihen. Mitäs se on, mitäs iso on sun levy? Nyt se pitää laittaa koloselle heti. Se on vähän turmaa. Ei, se tarvii. Älä syö kuormasta. No ainahan, täytyy kokeen maistaa vähän. Ei tarvii. Nyt mä laitan nää kaikki herkkuselle, että tästä pääsee tästä asiasta eroon. Ei, perkele, kerta näitä. Tänne kannistun näitä kanssa syödään. Jumalauta, ne vaan täytyy vaan... Kypsyä nyt kansi, katta päälle jo etsimään. Ei vielä. No se on toi kansi on toi. No niin onkin juu. Legendaarinen kansi. Aika hyvällä ja ruokaa. Veikkaan, että... Meidän pitäis lähteä laittaa ne, sovittaa niitä makrapeinejä, mutta... Oi joo. Niin, arvoa mitä tapahtuu, kun me syvää tää. Meniä pajoa unille. Ei vittu mennä. Mennäänpä. Ei mennä. Mennäänpä. Ei tässä mennä. Mennäänpä. Ei. Mennäänpä. No ja nyt on roskia. Nyt roskustuksia tuolla saa ulkona kauan. Siinä päälliköitä. Nyt ei mitään muuta. Kansi päälle ja muimaa. Kansi pitää laittaa kunnon päälle. No niin, tää just sopii kun kansi tähän. Mitä muuta kun antaa muhimaa? Kolmosella. Ei, kolmosella vaan muhimaa. Älä laita vitos kutoselle. Ei, ei, ne kärtsää. Kärtsää nyt kotus. Tuhan kiusaa sua. No niin. Mä kiusaan sua aina. Jaa, se on lauantai ja ulkona on lämmintä 5.4. Sisällä on vähän vajaa 20. Olisiko nää patteet yhtä lämpöisiä nyt? Ei oo kovin lämpöisiä, mutta... Kyllä tää nyt tarkenee, vaikka ne on kuin 19.8. Vittu, te unohti tän sipulit. Ei tässä oo kuin tällainen pala sipulia. Älä nyt liian aikaisin itsyä. Kiljuta ei mitään. Nää kiljua. Ettei tarvi kiljua. Älä syö kuorvasta. Syöpä. Mitä syö? Syöpä. Älä syö. No ei sä syö.
Ei ollut paljon sipulia, niitä ei ole ostamassa. Hyvin ne siellä jytisee. Mä olla vaan. Kannen alle. Laita mittuun niitä kansi päälle. Antaa olla pienellä liekillä toi hellaja. Ei se ole kunnolla kiinni. Se pääsi muhimaan. On se nyt. No niin, voimme lähteä tietokoneen pöydälle. Kyllä se on erittäin hyvälle täydelle. Aho, ei koskisi tuolla täällä. No niin. Mones vaamurvelit näin alkaa IRJ aamutouhut. Aamupala. Aamupala sanotusti. Paljon se kello muuten oikeesti on? Eikö se jotain 12 pintaa vastaan tässä herättiinkin, niin täytyy heti syödä, kun kauhean nälkämys. 2 perunaa enää tuolla vittu paistin perunoissa. No ton yhden kun keittäisi jossain. Tuolla tuollain raakaperuna, kun sen keittäisi. Senhän voi laittaa kyllä kattilaa kiehumaan, niin sitten olisi 3 perunaa, niin sitten riittäisi vielä 1 ateria. Sitten täytyy tuolla vintipakastimelta käydä katsomassa, mitä herkkuja sieltä löytyy. Meillä on kyllä... Eikö meillä ole jääkaapissa vittu oikeastaan mitään? Onhan täällä kyllä filesuikaleita. Mitähän voidaan syödä tuon kanan, tai siis riisin kanssa. Alpro-jogurtteja mä pelastin sieltä, otin sieltä, niin jone ei tykkää jogurtteista, minä kyllä tykkään, ne on helvetin hyviä. Ja tuo legendaarinen kilju, litran tai 2 kiljuämpäri. Tääkin on, vittu, tähän aukikin tää limupullo. Tää on jäänyt siltä ajat, kun Ilkka oli täällä. Tos sinä piti kaikki. Mitähän tää ruoka täällä kypsyy? Ai vittu. Mahtaa tulla muuten hyvin. Mun pitää pikkuisen sekoittaa niitä. Morjens.